Maikan kentällä. Nyt piti mennä maahan. Katsotaan tätä. Lähdettiin sitten korjaamaan sen vilkaisun ja se on nyt teemana tässä harjoituksessa. No sehän on hirveän hyvin edistynyt nyt sitten ihan. Onko se niin, että päämies tekee jonkun pienen liikkeen sitten? Joo, heti jos se kääntyy kattoon poispäin. Nyt. Joo. Ja sitten myös se erittäin nopea palkkaus siinä. Eli Nyt muistat nämä 3 varinaa siitä. Jotain nimeltä. Nyt se on se makupala. Se oli niin iso makupala. Makupalaksi sai, joo. Saatko mä Eetri piti kiinni siitä? Se piti kiinni siitä heti. Joo, ja se otti sen kiinni sitten. Mutta eikö voikin vähän Tässä on niin harjoitella kaikennäköisiä erilaisia just sen koiran ongelmajuttuja. Saa useita toistoja samasta. mutta aina yksi teema per harjoitus, eikä Joo. ihan kaikkia kerrallaan. Tässä oli jo tuolla. Niin, mutta silti sitten Joo, sitä viimeinen ei ole vielä. Hyvä halua. Niin, ja sitten... Se on hirveän tehokas tää treeni. Joo. Ihan hyvä halua. Tätähän me joudutaan nyt tekemään sitten. Joo. Marja-Leena ja sitten Ruut, jotka ei ymmärrä englantia. Marja-Leena on suoraan korvaan ja ettei silleen, että se on ja ensimmäinen englanniksi, ja sitten pitäisi myös suomessa erikseen. Täällä on semmoinen puolella. Hallintaan ja
Mene kivittää ylös ja siinä No niin. ja sit siinä on sitä, sulla on kaikki ne vehkeet, mitä sun pitää. Joo. Koira ei oo kovin hyvä koira. Koira menee leikkaa siitä. Joo. Ei ikinä pysty. Sulla oli taas Mikko, ja se rollaa ja myöhemmin.